rupesin etsiä sitten, että olisiko mitään helppokäyttöisyyttä tämmöiselle käsipuolelle, niin törmäsin puheohjaus ja äänet, mistä ei ikinä mitään hajuakaan. Ja en tiedä, onko kukaan käynytkään, eikä sen enempää käydä, mutta semmoinenkin täältä löytyy. Ja käyttäjäasetukset, puheohjaus ja äänet. Se on mielenkiintoinen. Siellä on puhesyntetisaattori, ohjelman äänet, audiotiedostot, eli vaikka mitä ihmeellistä. Ja en nyt lähde sinne kikkailemaan, enkä tosiaankaan lasenteleen ennen webinaaria, tiedä mitä tapahtuu, mutta täältä saa vaikka sitten tämmöiset hienot ukkosen jyrinät ja kaiken näköiset äänet, mikä ohjelma käynnistetään, että mennään pihalle tai tehdään törmäystarkasteluita tai mitä kaikkea. Mä nyt otin piruttani tuohon päälle ja sitten mä otin jonkun muunkin sinne ilmeisesti päälle, koska se kohta näkyy, näytä komennot tippiteksteissä. Eli ollaan kyllä alueella, mistä, mutta jotakin pystyy puhumallakin tekemään, kun vähän semmoista, että pitää näitä control-nappulaa painaa, että voi valita jotain, että jos sen saisi jotenkin automatisoitua, että yksikätinen pystyisi tekemään. Mutta ei tuosta oikeastaan enempää ja ei lähtenyt asentelemaan mitään puheentunnistuskielipakettia, mutta tämmöinenkin löytyy.